Eli 4 päivää sitten käymään laitetut chilit lähti kellariin vähän viileämpään. Ihan hyvältä näyttää. Kansi on niin ohutta peltiä, että alkoi tiiveys epäilyttää ja laitoin siihen vähän teippiä. Joku kysyi, että mistä ne maitohappobakteerit tulee, kun mä en lisännyt jogurttia tai mitään muutakaan tähän, mutta ilmeisesti sitä noissa chileissä on, ainakin käyminen on alkanut. Hiilidioksidikuplia muodostuu ja vesilukossa näkyy painetta, nyt on ainakin tiivis.